torstai 5-6 ja sitten taas jatketaan Detroit Become Human. Onks tää nyt neljäs taitaa olla? Ja tuo viime jakso mä huomasin siinä editointikohdassa, kun me pelaan ilman kuulokkeita, kun mulla ei ollut johtoa kuulokkeisiin, niin me huomasin, että se kaikui se ääni siellä, niin anteeksi siitä. Ja nyt on kuulokkeet sentään, niin pääsee ihan kunnolla kuulemaakin nämä puheet tässä, mitä nämä puhuu. Ja me varmaan jatketaan, meidän loppu tohon Connoriin, niin jatkettaisiko me Karasta eteenpäin. Jep. Kara ja Alice on täällä. Muuta ulkonäköä, leikka hiukset, okei. Miten tää mun ohjaa tällöin? Tää mun ohjaa tälleen vaaleasininen. Ja hiukset pitäis leikata sitten. Mistäs me saan välineet siihen? Ahaa, tossa oli sulla. Tuolla on jotain. Sakset. Ne olis aika hyvät. Ainakin pystyy hiukset leikkaamaan. Aika nopeasti leikkas. Vaalea, valkoinen, musta, valmis. Pitäisikö ottaa valkoiset? Oho. Katsotaan vaalea sitten. Joo, mä otan valkoiset mieluummin. Siinä on aika hyvä. Poista. Ahaa, eli nyt lähtee Karaltakin sitten. Karaankin poistetaan. Eli nyt mun pitäis vaatteet löytää. Mitä vittu? Jaha. Tos lukee vielä Dead to Androids. Eli joku ei tykkää näistä androideista. Ei aukee. Tarvitaan työkalu. Mietin, mistä löytyy työkalu. Se on se vitu sorkkarauta, mikä tässä on. Mikäs tässä? Aha, tossa on vaan joku lehti. No ei mä niitä lueta. Vai pitäisikö lukea?
Luetaan vähän. Me en ole vielä kertaan lukenut näitä. Niin. Kanada. Sitten on villieläimet. Otetaan tää. CyberLife on määrä avata Los Angelesin ensimmäinen androidieläintarha, jossa on näytteillä kaikki eksoottiset lajit, jotka ovat kuolleet sukupuuttoon viimeisen 30 vuoden aikana. Merinahkakilpikonnat, jääkarhut, vuorikorillat, Afrikan norsut ja useat tiikerilajit kuuluvat kiinnostavimpiin nähtävyyksiin. CyberLifein yhteiskuntavastuuosaston puhehenkilö Daniel Carnegie sanoi, että eläintarha palvelee kaikenlaisia ihmisiä ja että sillä on erityinen tehtävä opettaa ja innoittaa nuorempaa sukupolvea suojelemaan haurasta ympäristöä. Sitten ensimmäinen androidieläintarha avataan. Ei mitään juttua. Vaikka joidenkin ympäristötieteilijöiden mielestä eläintarha heikentää yleisön huolta oikeiden eläinten sukupuuton uhasta, on vaikea olla innostumatta teknologiasta, jolla luodaan uudestaan jo kadonneita lajeja. Eläimiä ei ole vielä paljastettu julkisesti, mutta CyberLife lupaa niiden olevan aitojakin aidompia, epäilemättä loistava viikonloppu retken kuopille koko perheelle. No ne. Niin, no, jos on tollasi androidi tollasia niin eläimiä, niin ne ei saada hyökätä ihmistä kimppuun, koska normaali joku vitu leijona, niin se kyllä hyökkää ihmisen kimppuun saatana. Joo, mennään herättää tää Alice. No ei mikään yllätys, kun nukkuu vittu autossa koko yön saatu. That android we saw yesterday, he gave me an address. He said we could get help there. The train passes just on the other side of the road. The station can't be far. You feel okay to walk a little? Let's go then. Kiitos. You really look like a human. Kiitos, kiitos. Päässäköhän mä täältä? What? Siellä on vittu hang. Onks Connor tää? Got officers sweeping the neighborhood in case anybody saw anything. Okay, well let me know if they turn anything up. What are you gonna do with that? Oh, Connorki. No idea. It took the first bus that came along and stayed at the end of the line. Ah, now on näköjään karanteenias. It was driven by fear. Androids don't feel fear. Deviants do. They get overwhelmed by their emotions and make irrational decisions. All right, well, that still doesn't tell us where it went. It didn't have a plan, and it had nowhere to go. Maybe it didn't go far. Maybe.
menee juna-asemalle. No, mennä. Aha, vaarataso. Hiivi poliisi ohi. Oh, fuck. Määränpää on tuolla. Siinä on yksi poliisi. Oh, fuck. Siinäkin on. Ei, tuu tänne. Mä vittu kiertää täältä varmuuden vuoksi. Joo, täällä ei ole poliise. Hey, wait a minute. Fuck. We saw them headed for the train station. Ei jumalauta. No, nyt lähdetään Connorille sit tonne päin. Ei vittu! Toivottavasti Karaene pääsee karkuun. They're over there. Juoskaa. Don't shoot, we need it alive. Jep. Hyvä Connor. Hyvä Connor. Just tolle. Mut mites nyt kun Connor näki ton Karan, se näki et sille josta juttu tossa. That's insane. Kuitenkin käske. Oi vittu! Ah! Miten men saa takaa ylös? Oh, vittu! Ei saatana. Otettiin kyllä aikamoinen riski tossa, et... Mut niin kuin mä olin sanomassa, Connor näki kuitenkin, että täällä Karalla ei ollut tossa... tota... laitetta tossa. Mitä vittu? Ihan vituusti jäi saatana kattomatta juttuja. Alkoi ihan hyvin tässä. Tossa. Mutta nää on just nää parkkipaikkajutut. Niin, nää olisi ollut ne muut varmaan, hotellit sun muut. Et kyllä me tähän asti sain kaikki, mut tos mul jäi, poliisit huomas, niin poliisit, jos ei olisi huomannut, niin se olisi loppunut toho. Mutta nyt sitten kun ne huomas, niin se jatkui tos tonne ja sit tuli nää kaikki tällaista. Ja me olisin ehkä mennyt Connorille sinne, mutta... Hänkin kuitenkin käski ja hänkin on se pomo. Aha, nyt jatketaan Markus.
Markuksen tarinaa sitten. Ferndale. Ai niin. Mun pitäis se etti. Okei. Tossakin on jotain luettavaa. Ahaa, siellä on näköjään. Mistä me pystyn vaihtamaan? Kun tässä on tää graffiti. Noin. Etsi tämä. Mikä tuo on vittu? Tollainen leijona. Tuollainen leijona graffiti näköjään. Se on tuolla alhaalla. Oh, sorry. Excuse me. No vittu. Pölliköhän tuo jotain multa. Etsittävät symbolit. Tuolla. Okei. Okay. Löytyykös täältä? Ahaa, ei löydy täältä, okei. Eli se on varmasti tässä suunnassa. Tossahan se taitaa olla. Joo, tää se on. Kaksi symbolia näköjään. Tossa on yksi, toinen on tuossa. Noin. Sitten tulee robotti. Robotti. Tuolla tollain graffiti, mutta se ei oo oikee. Olisiko täällä sit se robotti? Ei. Elikkä se on jossain tuolla. Olisiko se täällä suunnassa? Ei. Kun ei tossa mitään robotteja vissi oo. Ei oo. Mitä vittua?
Mites sitten täällä? Katsotaan veluusta. Se on tällainen valkoinen. Se on tällainen vitun valkoinen seinä, missä on. Ihan vitun oudon näköinen. Mutta ehkä se löytyy täältä. Ehkä ei. Ainakaan ei ole tullut sitä punaista juttua, että pitää etsiä se. Vielä ainakaan. Hei, tuolla tuo, minkä me kävi kattoa. Okei. Okay. Nyt se tuli. Vittu. Se on niin helpos paikas varmasti. Me meni ohi vittu siitä varmasti. Missä se mun viime vitu juttu oli, minkä me löysin? Eikö se ollut täällä jossain? Tässä. Jos se oli tässä, niin se toisi on pakko olla jossain täällä. Siinähän se. Siinä on yksi. Siellä on toinen. Vielä yksi symboli jostain. Siin. Miten mennään sitä? Ahaa. Siinä on tuo trukkilava juttu edes. Otetaan se pois eestä, niin sit nähdään se. Nyt me nähdään se. Noni. Okei. Se on tuolla. Kolme tässäkin näitä. Siinä on yksi. Keksi keino päästä katolle. Riittäisköhän tää? No näköjään riittää. Markus on saanut kiivetä, saatana. Mennään toisen tossa. Ja kolmas vielä. Missä se kolmas? Siinä! Se oli valkoinen, niin en huomannut sitä. No niin. Jaha. Siellä on seuraava sitten. Aha, pitää näköjään hypätä. Arvioi. Okei. Okay. Joo.
nopeuta. Ei vittu. Tuo oli aika siisti sellainen. Pudottaudu. Noin. Ja siinä se onkin, Sparkle City. Jaha, siinä on joku kuollut. Kolme symbolia. Yksi. Kaksi. Kolme. Siellä on seuraava paikka. Ei ole tarpeeksi tukeva. Okei. Okay. Sitten kelataan takas. Lähdetään tonne suuntaan. Aha! Liian epävakkaa. Mitäs jos me menis tänne suuntaan? Ei. Me ajattelin, että jos me pystyn täältä jotain niinku eri paikkaa ottamaan tai niinku lähtee eri suuntaan. Tässä on sama juttu, ei pysty niinku valita enää toista suuntaa. Ei ku pystyy. Noni, tuo. Ja sit kiivetään tänne. Olis liian korkealla. Okei. Okay. Eli. Mihin mun pitäis mennä? Tonne. Laske. No niin. Siinä meni aika kauan ennen kuin sai tehty. Vittu, tää on kyllä kunnon apina, saatana. Se graffiti muuten. Mm. Me muuten tulin nyt siitä reiästä. Oliks se... Se on muuten tässä. Se on muuten tossa ja sitten... Näköjään tänne mennä. Noin. Ei vittu, onks tää oikea paikka? Oh, Jericho. Jaha. No. Ai! Se ei ollut kauhean hyvä silta. Pitää varmaan mennä sitten täältä.
jos täältä pääsee. Aa, me emme tänne ihan nosturi päälle ja... Tää on noin ihan päälle, mutta tänne emme pysty tästä kävelemään. Joo, joo. Onks tuolla vettä? Oli näköjään. Ei vittu. No, nyt ollaan laivan sisällä, niin... Saa nähdä, mitä tää löytyy. Okei, taskulamppu. Toimiiko? Toimii. No huhu. Täällä on joku. Se on lukossa. Sekin on lukossa. Oi vittu. Ui saatana mesäikäin. Jumalauta. Vittu mesäikäin paljon saatana. Oho. Missä meni se? Akka. Mikä siellä juos äsken? Ai vittu nää äänet, ei saatana. What? Helvetti. Ai vittu. Hei, hei, tuo on se vittu. Mikä se on? Mikä tää on tää vittu? Tuo se, oliks se Adam vai mikä se oli se vitu ensimmäinen tyyppi? Tuo se. Jumalauta. Mie en tiennytkään, et. Emme enää muista sen nimeä kuitenkin. Pitäisikö tässä vielä jatkaa vähän eteenpäin? Nyt on Connor ja tämä Hank. Tee sovinto komissaarin kanssa. Vittu. Noni. That shit had taken game, sending back a week's wages, man.
Come on, this is different. It's 100% guaranteed. People know. Aha. Mitä me pystyis skannaamaan? Pedro Abdar. Laiton uhkapeli petos. Pystyks me tonkin kattoo? All right, I'm in. Damn straight. Hey, you won't regret this. Hey, vittu. What is your problem? Don't you ever do as you're told? Look, you don't have to follow me around like a poodle. Tee sovinta. I think our relationship got off on the wrong foot. We should forget what happened and start over. What do you say? Look, you sent me a piece of plastic for a partner, and I'm dealing with it. But if you think we're gonna be buddies, you're as stupid as you look. Älä nyt hänkki. Here you go. Humberline. Joo. Mitä se juo? Ananas passio hedelmä. Thanks, Gary, to start. I'll leave that thing here. Not a chance. Follow me everywhere. Ei vittu. Annetaan sen nauttia. Me veikkaat se... Tapa. Most days. Gary makes the best burger in Detroit. This morning, when we were chasing those deviants, why didn't you want me to cross the highway? Because you could have been killed. And I don't like filling out paperwork for damaged equipment. Is there anything you'd like to know about me? Hell no. Well, yeah. Why did they make you look so goofy and give you that weird voice? Hey, Vito. It's designed to work harmoniously with humans. Both my appearance and voice were specifically designed to facilitate my integration. Well, they fucked up. Maybe I should tell you what we know about deviants. You read my mind. Proceed. We believe that a mutation occurs in the software of some androids, which can lead to them emulating a human emotion. In English, please. They don't really feel emotions. They just get overwhelmed by irrational instructions, which can lead to unpredictable behavior. Emotions always screw everything up. The androids aren't as different from us as we thought. Ei vittu, me ei oo kysymätön. Can I ask you a personal question, Lieutenant? Se ei tykkää tästä. Why do you hate androids so much? I have my reasons. You ever dealt with deviants before? A few months back, a deviant was threatening to jump off the roof with a little girl. I managed to save her. So I guess you've done all your homework, right? Know everything there is to know about me? I know you graduated top of your class. You made a name for yourself in several cases and became the youngest lieutenant in Detroit. I also know you've received several disciplinary warnings in recent years, and you spend a lot of time in bars. So what's your conclusion? I think working with an officer with personal issues is an added challenge. But
Adapting to human unpredictability is one of my features. I just got a report of a suspected deviant. Aha, okay. It's a few blocks away. You should go have a look. I'll let you finish your meal. I'll be in the car if you need me. Connor, you run out of batteries or what? I'm sorry. I was making a report to CyberLife. Well, do you plan on staying in the elevator? No. I'm coming. What do we know about this guy? Not much. Just that a neighbor reported that he heard strange noises coming from this floor. Nobody's supposed to be living here. But the neighbor said he saw a man hiding an LED under his cap. Sulokia. Oh, Christ, if we have to investigate every time somebody hears a strange noise, we're gonna need more cops. Ei kukaan vaan. Kukakaan täällä on sit piileskelemässä, koska... Anybody home? Open up, Detroit Police! Stay behind me. Got it. Kukakaan täällä on piilos, koska se ei voi olla karaene. Koska se piilotteli sitä lediä. Vittu, täällä on paljon saatana lintuja. Looks like we can. For nothing. Our man's gone. Älä nyt. Älä nyt. Me ollaan tutkimaan. Armeijatakki. RT. Probably initials. He put his initials in his jacket? That's something your mom does when you're in first grade. The driver's license is fake. Cool. At least we didn't come for nothing. Sitten täällä on lisää vissi. I need some fresh air. Linnun ruokaa näköjään. Tässä on tää sama RA9. Sama kuin sille vessas. Any idea what it means? RA9. Written 2,471 times. It's the same sign Ortiz's android wrote on the shower wall. Yep. Why are they obsessed with this sign? Looks like mazes or something. Analyse. Okay. Avattu huopakynä. Ota näyte. Sinistä verta, hei, se on vittu. Se on loukkaantunut. Aa, se on ottanut ton pois. Joo, joo. Its LED is in the sink. I
not surprised it was an android. No human could live with all these fucking pigeons. God, Jesus, I hate these things! Mikäs tää sit on? Juliste. Missä pituussa se toinen johtolanka on? Tuolla. Okei. Okay. Täällä on jotain alla. Jep. Real books. I thought I was the last guy in Detroit to keep some. Electronic books, you can't. Found something? I don't know. Yo. It looks like a notebook, but it's indecipherable. Siinä oli... Mä en tiedä, oliko siinä piirretty, mutta siinä oli tuo sama kuvio, mikä tuossa seinässäkin on. Selvitä nyt kova ääni johtuu. Onko täälläkin lintui? No ei kai se syö, kun se on androidi. Onko täällä vessassa sitten jotain? Ei täällä ole mitään enää täällä vessassa. Hei! Onko me... Me on jo tän. Ei kun me ei pysty muuta tekemään jonku... Noin. No. Noni. Se kaatu. Ja sit se lähti tonne. Okei. Okay. Se juosi tänne. Mistäs me otin? Tuossa on jotain. Niin se kaato tänne. Joo joo. Siitä ääni tuli. Hiljattain hajonnut. Jep, tää tippu tää vitun paska. Kaatu taas. Ja sitten se meni vissiin ikkunasta. Veikkaisin. Ei, se kiipis tuonne katolle, vittu. Okei. Jumalauta. No niin. What are you waiting for? Chase it. Ah! Perkele. No niin, nyt on kunnon vittu.
kunnon actioni pääse. Nopea, mutta riskialtis. Mennään sinne. Vittu! Oh, pääsi. Suoraan paljon ihmisiä, helpompi kiertti. Otetaan helpompi. Oh fuck! Ah! Tänne. Joo. Voi vittu. Mennään vaan tästä. Katsotaan. Joo, nopea, mutta riskialtis. Mennään siitä. Oh, fuck, me kusin tol. Ei vittu! Saatana. Ei vittu, mihin se hävisi? Ei jumalauta. Minä otan hänkki. Pakko. Pakko minä auttaa. Ei, älä nyt hän kala mitään. Se oli varmaan kiittämässä, mutta se ei halunnut. No huhu. Joo. No, tässä tuli jonkun aikaa pelattua, niin pistetään tämä sitten purkkii tästä ja tää jakso ja ensi kerralla sitten taas jatketaan eteenpäin, eli siinä oli kaikki tällä kertaa ja muuta kuin ensi kertaa se olisi moro.